Joo, hyvää iltaa. Täällä on myöskin Mika. Mika ja Markus on täällä. Onko tässä tilassa joku nyt meidän kanssa? Me haluttaisiin, vaan jutella teidän kanssa. Kuka tässä talossa liikkuu ympäriinsä? Voisitko mennä sen vihreän valon viereen? Näköjään. Okei, kiitos. Otas kantoa, vaihdetaan lennosta tässä huonetta. Okei. Mennään seuraavaksi semmoiseen huoneeseen, missä on nähty omin silmin asukkaiden toimesta jonkinasteisen aaveen tulevan seinän läpi. Ihan konkreettisesti. Mennään siihen huoneeseen seuraavaksi. Se on juurikin tämä huone. Laitetaan huonetta nytten. Mä laitan vaikka tähän seinään. Kuka tuon edessä olevan seinän läpi on tullut? Oletko mies? Nainen. Kenenkä punaiset silmät on nähty valokuvissa? Kenen ne ovat? Haluatko sinä jutella meille? Ei halua. Nyt. Tuli kylmä. Kuka tänne tuli nyt? Joku aalaalta. Nyt tuli ihan jäätävän kylmä. Tuli. Oletko mies täällä vielä? Mikä toi on? Soittorasia. En mä varmaan ole siitä. Ja kuka soitti? Joo, se oli semmonen setti. Niin, mitä sä katsot? Niin, kun mä rupesin kattoon tuossa on tommonen enkelikoriste roikkuu tuossa ikkunan edessä. Kun mä istuin tässä tuolessa sun siinä ihan ekassa setissä, niin en ole täysin varma, mutta mielestäni ne kasvot oli niinku tähän tänne päin, ja nyt ne osoittaa tuonne ikkunaan päin tämä enkelikoriste, mikä tässä nyt on niin kuin tavallaan keinussa enkeli. No ei, se nyt pitäisi olla mahdollista. No ei, niin nyt se on, niin kuin osoittaa kasvot tuonne eri suuntaan. Eli poispäin meistä. Poispäin meistä, kun se oli meihin päin. Mä oikeastaan toivon, että sä oot nyt väärässä ja muistat väärin. En ole varma tosiaan, mutta kiinnitin heti huomiota vaan jotenkin, kun mä katoin että... Koska mä kattelin, vaan ihan sattumisin kattelin, niin kun aloitettiin settiä, että kiinnitti huomioon vaan. Okei, no täytyy katsoa sitä alkupätkää, jos se ilmenee siitä. Joo. Aivan. Ohojakka. No katsotaan. Hyvää iltaa, Mika ja Markus täällä. Iltaa. Moi. Onko teidän paha olla? Haluaisitko jutella meille? Voitko jättää tämän talon asukkaat rauhaan? Moi vaan. Onko tässä nytten tässä keittiötilassa joku meidän kanssa? Okei. Okay. Kuka sinä olet? Kuka olet? Onko tämä sinun talo?
sun. Voitko lähteä pois täältä? Oletko se sinä? Onko se joku toinen? Ei me poistuta nyt. Oletko täällä? No niin, me ollaan nyt täällä toisessa makuuhuoneessa. Onko täällä joku meidän kanssa? Sano Mika. Onko tässä paikassa jotain pahaa? Oletko sinä paha? Pystytkö laittaa valo päälle tänne? Me ollaan kohta lähdössä, onko se hyvä asia? Mä pyydän, että jätätte tämän paikan rauhaan ja nämä ihmiset, onnistuuko? Sinä et kuulu tänne, sinä olet jo kuollut, ymmärrätkö?